Hyvää iltaa TV-uutisista. USA:n odotettua paremmat työllisyysluvut loivensivat osakkeiden kurssilaskua. Suomen Pankin Erkki Liikanen arvioi, että vasta kriisimaiden omat säästötoimet rauhoittavat markkinat. Tappiota tehnyt Finnair aloittaa uuden kulukuurin. Väkivaltaisuuksien pelätään kiihtyvän Syyriassa paastokuukauden aikana. Palkittu tsekkiläisteatteri tulkitsee Tampereen teatterikesässä Aki Kaurismäkeä. Sitten kotimaahan ja Tampereen teatterikesään, joka on saanut vieraakseen merkittävän tsekkiläisryhmän. Palkittu prahalainen teatteri tuo Tampereen lavalle oman versionsa Aki Kaurismäen elokuvasta Mies vailla menneisyyttä. Ta polévka byla málo slaná. Možná jí zředil déšť. Aki Kaurismäki elää ja voi hyvin keski-eurooppalaisessa teatterissa. Nyt Kaurismäen elokuvasta on tehnyt näytelmäsovituksen tsekkiohjaaja, joka on ihastunut suomalaisohjaajan hiljaiseen huumoriin. Ten humor je inteligentní, chytrý a je zajímavé, že se jedná o humor pozná tak polovina diváků, což je hrozně zajímavý pro nás z hlediska divadelního, nechat tomu divákovi prostor, aby zjistil, že se jedná o humor. Mies vailla menneisyyttä on kääntynyt tsekkiohjaajan käsissä musiikkinäytelmäksi. Kaurismäen huumori perustuu kirjalliseen replikointiin ja taukoihin, mutta teatterissa hiljaisuutta on täytetty koomisilla musiikkinumeroilla. My jsme vlastně nezměnili příliš scénář, ale vlastně jsme domýšleli věci, jako přidávali jsme takovou, řekněme, hudební polohu. Šlo o to, co se vlastně děje v hlavě člověka, který zapomenul svou minulost. Kaurismäen elokuvia alettiin sovittaa teatteriin jo 90-luvun lopulla ja niitä on esitetty tasaiseen tahtiin Euroopassa. I Hired a Contract Killer on ollut niistä suosituin. Tsekkiohjaajalle Kaurismäki ja myyttinen suomalaisuus ovat yhä arvoituksia. Mně se velice líbila jeho odpověď na otázku, co je úkolem režiséra. On odpověděl dávat lidem naději. A já do dneška nevím, jestli si dělal legraci nebo to myslel vážně. Myslím, že si to velice přál a možná, že se mu to tak úplně nedaří. Näistä seuraavaksi ja uutisia vielä tänään kello 21.50 ja 23.10. Näkemiin.